Todiin. Joo, se olisi huomenna markkinapäivittelä läheessä ja tarkoitus olisi mennä siellä käymme ja tälleen. Tässä sitten tullut joku jatkuva sanata. Virman esitys. Flyereita itselleen ja niitä jakka täällä niihin taloyhtiöihin jakka ja tsekkata tuota netistä yksityisiä taloyhtiöitä ja tälleen. Joo. Nyt se, siitä sitten tullut esittelyvideota niistä flyereista ja tälleen. Mutta palata pitäjätte IR. Moikka!